Namaste, rakas joogayhteisö siellä onlineissa ja pahoittelu, kun ei ole tullut 2 viikkoon oikein mitään uutta videota, mutta nyt olen just lopettanut uusien videoiden kuvaukset ja sieltä on tulossa ehkä yhdet mullistavammat helmet ihan piakkoin tämän viikon sisällä teille jo huomenna ja tulee semmoinen pääsiäisen viikonlopun vapauttava yin jooga uudistava harjoitus, joka antaa teille se uuden alun kevään rauhaa ja rakkautta ja sitten mahtava Ilja Psoaksen superharjoitus on myös tulossa, mun ehkä oma favoritti nyt just tällä hetkellä, mutta olen valmistellut tosissaan täällä uutta studiota Herttoniemen rannassa ja tää on mun pyhättö, tää on mun legacy, mä siis tykkään tästä paikasta niin paljon, että tervetuloa ihan paikan päällekin joogailemaan. Kauneinta pääsiäistä, nähdään taas pian, ihanaa rauhaa, rakkautta ja hymyjä, moikka!